Elmä, et sä muistanut, että sä oot muuttanut? No kai mä olin niin innoissani. Nyt mä en saa Katariinaa kiinni. Missataan se keikka, jos ei se kohti ilmesty? Hei, ota ihan iisisti. Vaikka ootkin kyllä aika seppänä, kun tolleen sekoilet. Sori, kun mä oon ollut tällainen. Mä tykkään susta ihan tosissaan. Mä toivon, että sä voit antaa meille uuden mahdollisuuden, kun mä en halua pilaa meidän juttua. Mä tiedän, että mä oon ollut sairaan. Mäkin tykkään susta. Ja sä oot ainoa, kenestä mä ajattelen näin. Ja sä puhut liikaa. Sattuuhan tota. Onneksi me saatiin sovittua. Oisa se ollut vähän sääli, jos te olisitte Larin takia eronneet. Miksi täällä pussaatte? Koska me tykätään toisistamme niin paljon. Ihan niin kuin mekin. Tehdään jotain yhdessä. Mut miksi en mä jää tänne sunkaan? Jos sä haluut. Oliver! Mitä jos mä tuun vähän kylälle? Joo. Saat ihan. Mut varaudu siihen, että ton hyvä tuuli saattaa muuttua suht nopeasti. Äitin lähtö ei ole mikään helppo paikka. No, eikä me pärjätä. Ja ehkä me päästään sinne leffaan, jos faija tulee ajoissa. Missä se on? En mä tiedä. Hoitelee jotain. Mut parempi niin, kun et synkistelis yksin kotona. Onneksi sä tulit. Lustanut sua. Joo, ihan sikana. Onneksi sä tulit. Hoida sä nää. Ja jätä mun kundikaverin rauhaa. No eiköhän se tässä tapauksessa toi miska, ketä tässä pitäisi vähän hillitä. No eiköhän se pysty, kun mä oon niin ihana. Otatteko sitä kahvia? Miska. Mennäänkö sittenkin kihloihin? Eihän meidän pitänyt olla mikään kiire. Mitä väliä? Jos se vaan tuntuu oikealta. Ootsä varma? Oon. Mä rakastan sua. Tuutsä mun mieheksi? Tuutsä mun? Tuun. Miten et suhtaudut noin? Älkää antako mun häiritä. Hei mummi, oota. Meillä on vähän asiaa. No? Me ollaan kihloissa. Tämäpä yllätys. Tietääkö sun isäs tästä? Joo, se oli vähän hämmästynyt. Mut kyllä se hyväksytään. Tarvitsi kuohoviinitkin.